Pitäisi olla vain jyrisiin meille. Taas me lähti. Taas me lähti, missä näkyy ne tulla. Kostutkassa ei näe. Taas me lähti. Se tuolla yllällä. Taas me läkkyy. Tästä kohta meille tulee nuo, mitkä tulee kaakosta päin tulleen äänet. Tässä lailla, ettei mitään kuulu. Mielenkiintoista, etten sanoisi. Nyt mä lääkkyy taas. Tutka ei reagoi mitenkään. Mä oon. Tuo voisi meillä kuulua. Nyt pitäisi laittaa jyriisiä. Ja nyt pitäisi laittaa jyriisiä. Ei mitään pientä. Taas me lähti, missä me lähti. Nyt tuli tuonne tutkaan. Nyt kuuli tuolta. Onko tuolta merellä? Taas me lähti, missä me lähti. Koska nuo on, mitkä tuolla. Thank you.